Terve. Tänä vappuna en aio pitää vappupuhetta ollenkaan, mutta vapputervehdyksen esittäminen on paikallaan. Jyrki Kataisen johtama hallitus on toiminut nyt lähes 2 vuoden ajan. Jälki on samanlaista kuin Holkerin hallituksen pari vuosikymmentä sitten. Holkerin hallitushan syöksi Suomen vahvan markan ja hallitun rakennemuutoksen politiikallaan syvään itse aiheutettuun lamaan ja melkoiseen sekasortoon. Kataisen hallituksen tulisi erota. Suomessa tulisi järjestää ennenaikaiset eduskuntavaalit. Niiden kautta me voisimme saada jälleen maahan toimintakykyisen hallituksen. Viime päivinä olen lukenut ja kirjoittanut ja tehnyt puutarhatöitä. Olen lukenut uudelleen filosofi Pekka Himasen Sinisen kirjan ja hänen 3 vuotta sitten julkaisemansa teoksen Kukoistuksen käsikirjoitus. Kohua herättänyt Pekka Himasen tutkimushankehan pyrkii luomaan Suomelle kestävän kasvun mallin. Sininen kirja on tutkimushankkeen väliraportti. Olen laatinut siitä oman arvioni, jonka voit lukea minun verkkosivultani. Sinisessä kirjassa on paljon puutteita. Himasella on valtava työ edessään loppuraportin kirjoittamiseen. Siinä ei ole apua kansainvälisestä tutkijaryhmästä, sillä nyt tarvitaan ennen muuta Suomen ja Suomen talouden tuntemusta, meidän omien menestysedellytystemme tuntemusta. Sininen kirja saattaa pahimmillaan johtaa Suomen kehitystä pahasti harhaan. Siksi on tärkeää, että siihen ajoissa tutustutaan ja että sen puutteisiin tartutaan. Lukekaapa tuo minun arvioni. Esitän vapputervehdyksenä videotallenteen 20 vuoden takaa. Siinä on filosofisia aineksia Suomen, Euroopan ja koko ihmiskunnan tulevaisuudelle. Tämän videotervehdyksen myötä toivotan teille kaikille oikein hauskaa vappua. Suunnanmuutos on välttämätön ja sen suunnanmuutoksen perustana tulee olla arvojen ja tavoitteiden muutos. Nyt me olemme viimeiset vuosikymmenet rakentaneet varsinkin teollistuneissa maissa hyvin vahvasti aineellisten arvojen pohjalle ja pyrkineet nostamaan aineellista elintasoamme. Tällä tavalla me olemme rakentaneet yhteiskunnan ja talouden, joka on pahassa ristiriidassa luonnontalouden kanssa. Ja samalla yhteiskunnan, jossa ihmisten on paha olla. Sen vuoksi, että materialismissamme me olemme laiminlyöneet omia henkisiä ja sosiaalisia tarpeita. Ihmiskunnalla on ratkaistavanaan On olemassa joitakin sellaisia yhteisiä piirteitä, jotka yli kaikkien näiden rajojen kokoavat ajatukset yhteen. Minusta kristillisessä etiikassa on erinomainen lähtökohta siinä niin sanotussa kultaisessa säännössä, eli että meidän pitäisi kohdella toisia ihmisiä sillä tavoin, kun me toivoisimme, että he kohtelisivat meitä. Jos me tällä tavalla osaisimme aina toimia, niin silloin me kykenisimme kehittämään sivistyksen, joka olisi korkealla tasolla ja ihmisten elämä olisi niissä oloissa turvallista ja rikasta. Isänmaallisuudessakin näkyy aika lailla tällainen snellmanilainen ajattelu, että samalla kun korostetaan omaa kansallisuutta ja ylläpidetään kansallisuustunnetta, niin se on sopusoinnussa koko ihmiskunnan yhteisten etujen edistämisen kanssa. Meidän pitäisi kyetä jäsentymään ympäristöömme sillä tavalla, että me kokisimme kuuluvamme kaikkiin niihin yhteisöihin, jotka ovat olemassa, perheeseen,
kyläkuntaan, maakuntaan, kansakuntaan, ihmiskuntaan. Mehän olemme ihmisinä kaikkien näiden yhteisöjen jäseniä. Minulle